No niin, saisi iltapäivää. Saisi nyt sitten. Kahvi, ai, iltapäiväkahvi. Ja mitäs kahvina meillä on? Gold Lepeliä olisi tarjolla kahviin. Iltapäiväkahvin, kun mulla on 6 pakettia. Gold Lepeliä, niin on hyvä herkutella. Täällä porvari kahvia vedetään, tota okei, voi herkkua. Maistus. Maistus varmaan sullekin tämmöset kahviset. Joo, se olisi kahviaika meikäläisellä ja mä painon suihkuun. Sitten mä alan kattoon jokielokuvaa. Ja sitten mä pääsen sormeeni hulju... Ja pääsen... Sormea huljuttelemaan. Tällä näin pääsen sormeani huljuttelemaan. Huljuttelen sillä kohta sormeani. Pistän sen tähän. Sen nesteen. Lämmitän sen veden tuolla, kun vedenkeittimellä keitän meikäläiselle vettä. Sitten sormi, sitten sitä ainetta tonne veteen, sekoitetaan lusikalla, sitten sormi siihen, sormi sinne ja sitten sitä pidetään sormea siellä. Mä pidän sitä 1,5 tuntia siellä vedessä ja annan hautua, haudutan sitä sormea siellä lämpimässä vedessä 1,5 tuntia ja sitten kuivataan, se on siinä. Sitten mä vedän siihen vielä ton tämmösen, tällaisen sideharso-systeemin tuohon vielä päälle, kun mä laitan siihen vielä ainetta sormen päälle ja sitten ympärille teipillä, tällaisella teippilastarilla. Ja tämän näköistä se on tuosta ruskeata ainetta toi on toi neste, mitä käytetään. Sellaiset olisi suunnitelmat tässä kohta. Ensiksi pesulle, kahvit termariin, siitä sitten pesun jälkeen kahvit on termarissa, sitten otetaan hörpyt kahvit mukaan, sitten aletaan leffa pyöriin ja sitten tulee vesi ja sitten huljutellaan 1,5 tuntia ja se on taas siinä sormea lioteltu, että saadaan toi tapettua bakteeri tuosta sormesta, että saadaan toi tapettua toi, tämä, että tää lähtisi tämä niin sanottu kynsivallin tulehdus pois, että ettei tarvisi ottaa mitään antibioottikuuria. Siitä asiasta, kun muuten meikäinen joutuu antibioottikuurille sit, jos ei sitä saada sitten pois sitä niin sanottua bakteeria pois tuosta sormesta. Ja sit joudutaan sitten, ei ole vielä paha, mutta siinä on jonkunlainen toi, tämä tulehdus siinä on, kun sitä on terveydenhoitaja ja sitten farmaseutti nähnyt, niin sanonut, että siinä on sormessa jonkunlainen tulehdus. Tulehdus on. Ja se rupesi poikimaan tossa. Se ei lauantaina paha ollut vielä, mutta se ei niin paha lauantaina ollut, mutta sunnuntaina se oli sitten jonkunlainen. Sunnuntaina siinä oli sitten jonkunlainen tulehdus, oli sunnuntaina. Näin. Että semmonen, syökää sieniä. Mutta joo, tämmönen tapaus. Ei tässä mitään sen ihmeempää täällä. Olin tossa hetken koneella ja sitten jokielokuva pyörimään ja sitten voi liottaa sormeja siinä rauhassa, sitten kun kattelee elokuvaa, niin voi sormeja liottaa. Mut joo, ei meikään sillä muuta kuin oikein mukavaa päivää kaikille. Tai keskiviikon loppupäivää teille kaikille ja oikein rauhallista sellaista. Ja älkää palelluttako itteeni vaan. Siellä on aika viileä on ollut tänään, kun meikäläinen on liikkunut, niin kyllä siellä pipoa pitää päässä ja pitkikset on tykit olla hyvä jalassa olla jo, kun on niin, se on niin kylmä tossa. Niin mä painun tästä pesulle ja aloin nauttia elokuvasta, elokuvan taikaa. Oikein mukavaa keskiviikkoa. Joo, ei tästä vielä pääse millään. Sitten kun pitää noi kotkan kynnet leikata pois, sit mä hommasin itselle. Aika uuden kirjan. Jonnet ei varmaan muista tätä. Täysin uusi. Replace. Let off. Usko tai älä. Vuoden 2018. Usko tai älä. Tässä on sellaisia juttuja, että huffuu. Ja tuossa on 3D-llä noi silmätkin. Liikkuu 3D-voimin noi silmät tuossa, kun liikuttaa. Kun niitä katsoo, niin silmät liikkuu sillain 3D-maisesti. Mut joo, tämmönen kirja tuli sitten. Usko tai älä, kurkista sisään.
Veten päällä kävelyäs. Shaolin munkki. Pelkkää hiekkaa syövä nainen. Vasikka, jolla on 5 suuta. Ja toisen toista ällyttäviä tositarinoita. Toi usko tai älä on semmoinen juttu, että mä muistan sen kyllä, kun se TV:ssä tuli, se oli huikea juttu. Sitten se yhtäkkiä katosi, kun pieru Saharaan, ja sitten mä jäin ihmeeseen, että mihin se katosi. Mä en muistanut sitten yhtäkkiä, kun noita kirjoja alkoi putkahtelemaan, mun on 2 niitä, noita kirjoja, mun aikaisempia 2. Sitten kun noita alkoi putkahtelemaan noita kirjoja, tai tuota usko tai älä kirjoja putkahtelemaan, niin sitten mä muistin, hei se ohjelma, usko tai älä. Sitten tuli mieleen se heti, ja mua kiinnostaa ihan pilvimpiin. Siinä on sellainen kirja, mikä mä luen pirun tarkkaa. Mut joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin täällä aletaan viettelee tätä rauhallista keskiviikkoa. Ja ei muuta kuin, muistatko sinä TV:stä nähneesi ohjelman, kun usko tai älä? Vai kuulutko siihen ikäryhmään, joka ei tiedä, mikä se ohjelma on. Ei ole kuullutkaan koskaan. Niin jos kuulut siihen ikäryhmään, niin se on sitten, kannattaa silloin katsoa netistä, jos et tiedä, mikä se on. Googleta ihmeessä. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ei kaikki voi kaikessa tietää, kun on sellaisia ikäryhmiä, että ei ole koskaan kuullutkaan. Just on silloin syntynyt, kun se on ohi, jo ollut jo kauan aikaa sitten. Mutta kun meikäinen on syntynyt siihen aikaan, kun Tuli niitä herkkuja. Niin kuin tuli niitä herkkujakin. Ja mä voin näyttää vielä yhden herkun, mitä siihen aikaan tuli. Tätä moni ei muista tätä herkkua. Silloin kun näitä tuli, Ja sitä ei sitä tuu enää. Ei ole tullut pitkään aikaa ja moni ei muista tätä. En tiedä, muistaako Jonnet. Nyt se tulee. Here I come, tässä se on. Muistaako kukaan enää tätä? Mikä tämä on? Tämä huikea logo, tämä huikea kuva. Tämä oli huikea. MTVn oma pöllö. Tämä on huikea, tämä tarra on huikea. Tämä on arvokas. Tämä on jonkinlainen arvo tällä on tällä tarralla. Tämä on huikea. Näitä ei saa mistään enää. Toi on se yksi legenda, mikä se on niin legenda, se pitäisi saada palaan takaisin. Mutta kun ei, kun pitää uudistaa, niin uudistukset on mennyt ihan perseelleen. Näin. Ja samoin meni mainoksetkin. Mainoksetkin meni. Tuli niin huikeita mainoksia. Hitsi kun niitä olisi saanut niitä huikeita mainoksia 70-luvun, 80-luvun, en tiedä, mä en ole elänyt sitä 60-70-luvun, mutta kun niitä saisi jostakin niitä mainoksia sieltä heti 60-, 70- ja 80-luvun mainoksia, kun saisi niitä jostain, vaikka DVD:lle, niin mä katsoisin niitä, ne olisi niin huikeita, mutta kun ei niitä saa mistään, ja nykymainokset on ihan, niissä ei ole päätä eikä häntää nykymainoksissa, ei niissä ole mitään. Ja mitä oli TV-shop. TV-shopin huikeat noi tuotteet, niin huhhuh. Moni ei tiedä yhtä huikeeta, mitä mulla ei täällä ole. Moni ei tiedä sitä. Ei olisi koskaan nähnytkään, kun on kysytty. Mikä on aromipesä? Siinä on teille kiperä kysymys, mikä on aromipesä ja mitä aromipesällä tehdään. Siinä on teille kysymys. Visainen kysymys. Tiedätkö sinä, mitä aromipesällä tehdään? Se oli TV-sopin historiallinen, kun se tuli TV-sopissa. Se oli huikea, kun se tuli. Niin mä ihmettelin, että mikä tää on tää tyroksinen. Se on tyroksia se koko systeemi. Mutta mikä tää tyroksijuttu on? Niin se oli huikea, kun se TV-sopissa näytettiin. Moni on ihmetellyt sitä ja ihmetellyt, että en mä koskaan kuullutkaan, mikä toi on. En mä tiedä. Mitä sillä tehdään? En mä en nähnyt ikinä kuullut tollasesta. Huulipyöränä ihmettelee, eikä ole koskaan kuullutkaan. Niin, jos tiedät, mikä on aromipesä, niin se on 5/5 tietoutta. Ja jos tiedät, mitä sillä tehdään. Siinä. Semmoisen mä haluaisin itsellekin testiin aromipesän. Ottaisin niin äkkiä testiin aromipesän. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kaikkia ei voi tietää.